Sisään. Moi. Moi. Olisiko toi Tero tavattavissa? Se on aika kiireinen, että sun varmaan kannattaisi varata siltä aikaa etukäteen. Okei, eikö tää nyt oli vaan tämmönen extempore juttu? No voisiks mä auttaa? No mä etin mainostajia mun blogiin. Siihen muotijuttuun. Niin. Mä ajattelin, että kun mä oon täällä töissäkin, niin ehkä teet kiinnostais. Niin. Mä nyt en oikein näe, miten muoti ja aurinkoenergia kohtaa. Että... Niin, mä tiedän. No, oon mä välillä käyttänyt kierrätysmateriaaleja, että se olisi semmonen. Joo, mut silti ei ehkä oikea kohde meille. Tai siis me sulle. Okei. Suner nyt oli ainoa, mikä mun tuli mieleen. Joo, no mutta oot sä ajatellut näitä paikallisia vaatealan yrittäjiä tai... En mä oikein tiedä, että mistä mun edes pitäisi aloittaa. Ei mulla ole yhtäkään mainostajaa vielä. Mut silleen. Tai hei, ehkä mä voisin sittenkin auttaa sua. Olisiko toi Tero tavattavissa? Se on aika kiireinen. Sun varmaan kannattaisi varata siltä aikaa etukäteen. No mä etin mainostajia mun blogiin. En mä oikein tiedä, että mistä mun edes pitäisi aloittaa.